Привет. Hello, hello. Joo, täällä Putinin trollit taas laittaa venäläisen limonaadin makutesti. Jepulis. Ja sitruunata. Joo, tää on ihan limonade, tai limonad lukee siinä. Ja tää on Tsernogolovkan, mitä ollaan aiemminkin testattu. Ja me ollaan näitä Eestipoodin, eli Virokaupan tuotteita testattu täällä mökillä aiemminkin. Mm. Tai ei täällä mökillä. Ei täällä mökillä, mutta mökillä yleensä. Mm. Ja ei tässä mitään ymmärrä. Kovasti siinä venäjää lukee. Jep. Tuossa pisteltiin vähän kasleria ja pekonia ja tultiin tuolta järveltä vähän suutelemasta. Ja ei kyllä suudeltu yhtään. Ei suudeltu, oltiin ihan veneen toisissa päissä. Mm. Ja siellä vähän tuli nälkä ja nyt sitten vähän on lauantai-pussia ja limonaadia sitten jälkihyväksi. Ja niin tuoksastaan sitä nyt sitten. Sitruuna. Joo, aika sitruunainen tuoksu. No, jos minä sitä maistan. No joo, nyt on jännä. Minä odotin semmoista vanhan ajan limonaadia, mutta maistappas. Tuossa on tommosia kukkia. Olisiko tässä jotain seljankukkaa joukossa? Ei tää ole sitruunan makusta ihan pelkästään. Ainakin on tosi pehmeä sitruuna. Niin on. Eli siinä on vähän semmonen niin kuin possulimsan vivahde joukossa, eikö ookin? Ehkä vähän. Ihan hyvä, positiivinen yllätys. Kyllä tää ihan 5/5 kamaa on tällä. Joo, kyllä. Janojuomana. Ja tosiaan niin siellä Virokaupassa, niin siellä, joka on Hämeen puistossa, niin se limsavalikoima aina vähän vaihtelee, että tämmöstä siellä nyt sattui viimeksi olemaan, kun kävin. Jep. Joo, 5/5 kamaa. Joo. Joo, kyllä ne osaa siellä vielä tämmösiä vanhan ajan limuja tehdä. Mm. Ja huom, tää on tämmönen komea lasipullo. Mm. Ja huom, joulumuki. Joo, me otettiin tänne möksälle, että tämmösiä löytyi kertiksiä tuolta noin kaapin perältä. Mutta joo, näihin kuviin ja tunnelmiin. Aletaan lämmittelemään saunaa tosta sitten. Mm. No niin, moi moi! Moi moi!